syntisi annetaan sinulle anteeksi. O vilket är bättre sätt att förkunna dig? Onko yhtään olemassa parempaa tapaa, millä tavalla tämä voisi julistaa? Än att se förkunna dig i Jesu namn då, hans dyra personens blod. Kun että sen saa julistaa Jeesuksen nimessä ja kallisti maahan sinuotaneessa sovintovedessä. Saa ja muut. Detta budskap. Ota vastaan tämän sanomaan. Gud vill inte att du ska dra dig undan. Ei Jumala halua, että sinä silloin pakenisit. För djävulen säger att du har misslyckat som med det här budet. Sillä perkele kyllä sanoi, että olet niin epäonnistunut näissä käsityksissä. Ja misslyckat att vara kristen. Olet niin epäonnistuneet kristittynä. För det är kanske bäst att du dröjer dig, eller håller dig utanför att vara kuuden. Detta on varmasti parempi, että et käy ollenkaan ehtoi pöydä. Och jag tänker på dig som är ung. Ja erityisesti ajattelen nyt sinua nuori. Ja minns vilken kamp jag hade när jag var ung. Muista millainen kiinnostus oli silloin kristollisvuori. Ja hade svårt att gå till nattvarden efter pokemakuunen. Sillä minulla oli niin vaikea käydä ehtoollisella rittikoulun jälkeen. Se kändes att jag inte hade känt min tro. Sillä tuntui aivan siltä, että en ollut tunnustanut uskoa. Eli hade synder på samveten. Ja minun omalla tunnella oli paljon syntiä. Men en gång, när det var midsommarmöte i Ylimuonio. Mutta kerran oli sitten Ylimuoniossa juhannusseura. Så av någon orsak så blev det som att jag liksom var fram till bordet. Niin jostain syystä tuntui aivan siltä, että minut kannettiin tänne pöydän eteen. Och så rädd fågar och rädd tog jag emot nattvarden.